Tervetuloa takaisin tänne Keitsin studioon. Otteluita on nähty ja hyviä otteluita tähän mennessä. Kyllä, meillä on vieraana illan lääkäri Christer Lübeck. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Tällaisessa tapahtumassa lääkäri pitää aina olla paikalla ja Christer Lübeck, sun tarina, se on niin huikea. Jos me sitä aletaan tässä käymään läpi, niin meillä menee koko loppuilta, mutta suosittelen, lukekaa. Tarina kirjana Veitsen terällä on sen nimi. Miten itse, mikä sun oma budotausta on? Sullahan on, Christer, sitä myös. No joo, mähän tuossa Hokutorojen jutsussa Ouon Niinikedon niin kuin puljussa on ollut treenaamassa. Et muutaman vuoden mä treenasin siellä jujutsuun ja ihan lapsena sitten pikkasen painin ja nyrkkeilin. Hyvin vähän kuitenkin, ettei mitään kilpailua varsinaisesti, mutta mä oon pitänyt kamppailuvajeista aina. Tää on sitten tämmöistä reilua, miehekästä toimintaa. Miten mietitään tätä lääkärin hommaa näissä matseissa, Christer, niin sehän on tietysti hyvä, jos lääkärillä ei olisi yhtään hommia, niin sehän on aina se ideaali tilanne, mutta mitä ne yleisimmät jutut on? No yleisimmäthän on ruhjeita ja sitten tämmöisiä haavoja. Nythän mä oon tuon mun poikani Kalle Lübeckin kanssa, joka on toisena lääkärinä täällä. Ja Kalle on käynyt jo yhden haavan tuossa ompelemassa. Ja, et ne on ne tavallisimmat. Mutta sitten jos ajatellaan leikkaukseen johtaneita vammoja, niin ehkä polvivammat on se kaikkein tavallisin. Ja olkapäävammoja myös. Sitten tietysti myös lääkärin tehtäviin kuuluu nämä ennakoivat lääkärin tarkastukset ja muut, niin kerro ihan nopeasti, että mitä siinä käydään läpi. Katso, sinä ei tietenkään varmaan mitään isoa pysty tekemään. Ymmärtääkseni jokaiselta ottelijalta vaaditaan esimerkiksi aivokuvat ennen ottelua, verikokeet, jossa nähdään hepatiitit, tietysti HIV, tällaiset näin. Mutta mitä muuta, mitä tuolla sitten juuri ennen otteluita käydään läpi? No se on lähinnä semmoinen tilaisuus, jossa mä kysyn ottelijoilta, että onko ne ihan kunnossa, onko ne terveitä. Mä kuuntelen keuhkot, katon vähän suuhun, ettei ole mitään infektioita. Ja se on hyvin tämmöinen lyhyt se lääkäritarkastus ja siinä pitää vaan luottaa, että ottelija on kunnossa. Nämähän on huippu-urheilijoita ja lähdetään kuitenkin siitä, että he ovat rehellisiä siinä tilanteessa ja kertoo olevansa terveitä. Tuleeko paljon tällaisia tilanteita, että siinä vaiheessa, kun on tämä lopullinen tsekki, että olisi, että lääkäri näkee, että nyt kaveri ei ole kunnossa menemään kehään? No mulla ei ole kyllä yhtään kertaa ollut semmoista tilannetta, että olisi niin kuin siinä vaiheessa tarvinnut peruuttaa ottelua. Yksi asia, mikä on hyvin paljon esillä, on myös tämä niin sanottu painonveto. Mikä on, Christer Lübeck, lääkärin näkökulma tähän, kun täälläkin kuullaan hurjaa tarinoita siitä, että eilen on painettu mitä 77 kiloa ja tänään 88. Mitä oot mieltä itse tästä niin kuin yli 10 kilon pudotuksista ehkä viikon aikana? Jotkuthan kiristelee sit siinä lopussa niin kuin hyvin paljon. Mitä oot mieltä? No ammattinyrkkeilyssähän on jo muutettu tietääkseni sääntöjä. En tiedä kuinka pätevät ne säännöt vielä on, mutta siellähän tullaan tekemään niin, että tullaan kontrolloimaan näiden ottelijoiden painoa. Vaikka sanotaan, mä en muista niitä aikoja, mutta sanotaan vaikka 3 kuukauden ajan ja lähdetään seuraamaan. Ja mun mielestä se on järkevää, koska se on ihan älytöntä se, että pudotetaan kauheita painoja. Meillä oli tai on semmoinen läskikerho, mihin kuuluu mun poika, minä ja mun veljen poika. Ja me ollaan sitten itse niin kuin jouduttu ihan hirveisiin niin kuin painon vetoihin siinä, kun meillä on tietenkin taloudelliset menetykset niin kovat, niin sitten ollaan saunottu ja käyty paljussa ja kaikkea ja just kilotolkulla. Ja mäkin olen ollut niin huonossa kunnossa, että olen taju lähtenyt. Että mulla on henkilökohtaista myös kokemusta tässä. Asia selvä, mutta toivoisit sitä, että myös vapaaottelun puolella tarkemmin tultaisiin siihen, että kontrolloidaan oikeasti sitä ottelijoiden terveyttä, koska kaikkihan ymmärtää sen, että ehkä nuorena vielä, ja enkä tiedä onko se nuorenakaan terveellistä pudottaa 15 kiloa nopealla aikavälillä. Eli itse toivoisit sitä, että saataisiin
tarkempaa kontrollia myös tuohon puoleen. Kyllä siitä jotain järkeä pitäisi saada. Onhan maailmalla tapahtunut todellakin katastrofaalisia asioita painon pudotuksiin liittyen, että tietääkseni ihan hengenmenetyksiä on joitakin tapahtunut. Se on kyllä vaarallista. Joo. No tietysti vielä ihan tähän loppuun haluaisin kysyä tietysti sellaisesta, että sä olet nyt aika paljon otteluita kerännyt Suomessa näkemään ja olla niissä lääkärissä. Tuleeko mitään sellaisia huippuhetkiä mieleen tai jotain niin kuin sillä tavalla, nyt en tarkoita lääkärin huippuhetkeä sillä tavalla, että onko tullut hyvää hoidettavaa, vaan enemmänkin sille, että voitko väittää olevasi myös vapaa-ottelun kautta nyrkkeilyfani? Kyllä, mä oon ehdottomasti sitä ja seuraan todella paljon ja ilokseni voi todeta, että vapaa-ottelu on muuttunut todella paljon positiiviseen suuntaan. Et mä oon ollut ihan alusta lähtien lääkärinä, itse asiassa ensimmäisestä ottelusta lähtien näissä ja esimerkiksi tuomarityöskentely on aivan toista tänä päivänä. Sitten ottelijoiden keskinäinen taso on niin paljon tasaisempaa nykyään, että siellä oli niin kuin suuret erot ja saattoi sitten senkin takia tulla pahoja vammoja. Ja eikä tuomarit ei myöskään osannut keskeyttää oikealla tavalla. Et sitä oli aika sitten niin kuin voimaton siellä lääkärinä, kun lääkärihän ei periaatteessa keskeytä, niin kun katsoo, että toinen on jo tajuton, että nyt pitäisi ymmärtää, että ei voi enää jatkaa. Kyllä. Ei mitään. Kiitos Krister Lübeck. Me mennään seuraavaksi katsomaan vähän mitä Keitsillä on tarjottavana sitten seuraavalla kerralla. Thank you.